Tällä videolla opastetaan, miten seuraava desimaalilukujakso opiskellaan, miten se tehdään tavoitelähtöisesti. Jakso on jaettu osatavoitteisiin. Tässä tavoite 1. Tavoite 1. Ymmärrät desimaaliluvun käsitteen ja osaat muodostaa desimaaliluvun. Ensimmäinen tehtävä on, että oppilas miettii, miten hän osaa sen tehtävän. Jos hän ei osaa, niin hänelle tulee tällainen harmaa harjoittelupalkki. Siellä allekkalaskuja voi harjoitella sivulta 4, 5 ja 111. Lisäksi sähköisessä palvelussa opinajassa on tehtävä 44497. Harjoittelua tehdään oman halun mukaisesti ja sen jälkeen lopuksi tehdään vihreä palkki testaa osaamisesi, johon liittyy opinaikatehtävä 44499. Siinä on myös mainittu päivämäärä, mihin mennessä se pitää olla tehtynä. Niin sanottu minimitahti on annettu. Kun ensimmäinen tavoite on tehty ja siirrytään toiseen, niin jokainen tekee sen omaan tahtiin. Esimerkiksi tässä tavoite 2 on osat desimaalilukujen yhteen- ja vähennyslaskut. Tavoite on hyvin laaja. Periaatteessa oppilas voi suoraan hypätä tänne vihreään osastoon testaamaan osaamisesi 2 eri tehtävän avulla. Kuitenkin näistä tehtävistä saa pisteitä. Niistä pitäisi saada 100/100, eli kaikki oikein. Mikäli olo on sellainen, että välttämättä ne eivät menneet täydellisesti oikein tai vaikka ne menivätkin oikein, niin olo on epävarma. Silloin harjoitellaan. Ja täällä on mainittu allekkaan laskut sivulta 6, 7 ja 113 päässä laskuja näiltä sivuilta ja opin aikaa tuolta tehtävää. Ja muutamista näistä tavoitteista on tehty oma opetusvideo. Opetusvideo voi katsoa klikkaamalla tuota linkkiä ja se johdattaa sivun 6 ja 7 aiheisiin, jossa opastetaan, miten ne lasketaan. Tärkeää tässä on nyt havaita se, että vaikka täällä testissä, vihreässä testissä menisikin hyvin, niin silti voi kannattaa tarkistaa, että varsinkin jokaisen sivun kaikkein vaikeimman. Katsotaan sitä seuraavaksi. Tässä on nyt oppikirjan sivu 6 ja 7, tai aukeama 6 ja 7. Ja oppilas voi täältä lähteä laskemaan ihan ensimmäisen tehtävän, tehdä sen kokonaan. Ja mikäli tämä eka tuntuu todella helpolta, hän voi testata, että okei, tuolla toisessa testataan samoja juttuja, hyppään saman teenkin ton 3. Ja samalta hän katsoo vierelliseltä sivulta, että okei, tehdään toi ja tehdään toi. Hyvin meni helppoa kuin heinänteko. Käyn tarkistamassa, ja jos ne myös menivät oikein, niin välttämättä oppilaan ei tarvitse tehdä muita tehtäviä. Tärkeintä on, että hän osaa kaiken erittäin hyvin, puhutaan täydellisesti, tällä hetkellä tällä ikätasollaan, ja hänellä on sellainen olo, että vaikka tulisi muita. No tässä vaiheessa opettaja voi tulla paikalle ja sanoa, että hei, olet sitä mieltä, että osaat, näytä minulle tämä tehtävä, näytä minulle tuo, osaatko myös tämän tehtävän? Ja opettaja voi tehdä pistokokeilla, jolloin myös opettaja varmistuu, että kyllä, vaikka tehtäviä ei ole tehty, niin silti osaaminen on täydellistä. No niille, joilla tehtävä ja nämä laskut vaativat enemmän harjoittelua, niin suosittelen, tehkää kaikki. Joillain saattaa olla, että tehtävät periaatteessa menevät oikein, mutta huolellisuusvirheitä tulee. Silloin suosittelen, laske kaikki, harjoittele huolellisuutta. Vaikka matemaattinen osaaminen onkin taidokasta, niin harjoittelemme huolellisuutta ihan erikseen. Tavoitteisiin liittyvät videot ovat avuksi. Niitä voi katsoa, niitä voi kerrata, niitä voi harjoitella kotona. Siellä on opastettu tehtävien laskeminen vaihe vaiheelta melkein samalla tavalla kuin opettaja tekisi sen luokassakin. Ne eivät tule pakollisia, mutta suositellaan. Jokaisen osatavoitteen päätteeksi oli opinaikatehtävä, ja tässä esimerkiksi on nyt 44497, ja se toimii omalla kännykällä, iPadilla, tietokoneella, millä vain. Oppilaalle on jaettu tunnukset ja hän vastaa näihin kysymyksiin ja menee aina seuraavaan.
Ne ovat lyhyitä, ne kestävät 5-15 minuuttia, mutta antaa opettajalle tuloksen, miten se onnistui, kuinka monta kertaa se tehtiin, jätettiinkö se kesken ja niin edespäin. Se toimii samalla myös opettajan valvonnan välineenä, eli opettaja pystyy seuraamaan, missä vaiheessa kukin oppilas aina on. Ja jokaisen osatavoitteen päätteeksi on tehtävänä arvioida. Jos olet tyytyväinen osaamiseesi, siirryt tavoittelemaan seuraavaa tavoitetta. Jos et ole vielä, niin harjoittele vähän, tee testi uudelleen, kysy opelta vinkkejä. Osatavoitteita on 5 tai 6, riippuen vähän jaksosta, ja sen päätteeksi oppilas saa tehdä kokeen. Oppilaat tekevät kokeen omaan tahtiin, eri aikaan ehkä kuin toiset. Kuitenkin se minimitahti on määritetty, milloin sekin tehdään. Ennen hiihtolomaa pyritään saamaan jakso valmiiksi. Tsemppiä kaikille jakson suorittamiseen.